Alright. Bravo. Bravo. Nu mai știu. Congratulations. Is it in Finnish or in English? Molemmat? Molemmat, no sit mennään suomeksessa. Joo. Suuri kiitos, olipa valtavan upea biisivalinta, täydellinen sun soundille, täydellinen niinku repertuaari ja voiman näyttö. Kiitos. Oli todella persoonallinen äänenväri. Kuka sä oot ja mistä sä tuut? Olen Soche ja asun Ruokolahdella ja kotoisin on Burmasta. Wow. Ja Kuinka kauan oot asunut Suomessa? olen ollut täällä yli vuoden. Ja puhut noin hyvin suomea. Kiitos. Mä yritän. Kiitos. Wow. Yeah, I tried my best. Sitä on vaikea selittää. Siinä oli jotain semmoista niin vangitsevaa ja puhuttelevaa. Ja sit kun kääntyi katsomaan, niin sulla oli todella rauhallinen tyyli esiintyä ja sä oot vaikuttava hahmo ja susta huokuu hyvä energia. Mä toivon todella, että sä tulisit mun joukkueeseen. Olisi kiva päästä coachaamaan sua tässä kisassa. Ja Kiitos. ihanaa, että oot messissä. Kiitos. Sun ääni on siis uskomattoman kaunis. Ja sit sä saat kertoa totta. tosi hienosti tarinaa. Minkälaista musiikkityylistä tykkäät laulaa? Minä tykkään kaikki musiikkityyppistä, mutta minä haluan laulaa esimerkiksi country music ja slow rock. Okei. Yeah. Mä otan mielelläni sut mun joukkueeseen, mutta täällä on vielä 2 muuta coachia. Ihan mahtavaa, että sä oot mukana. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos todella paljon tästä vedosta. Se sai mut tuntemaan tosi paljon. Se on ihana tunne, kun biisi, josta jo valmiiksi tykkää tosi paljon, joka koskettaa mua tosi syvästi, saa vielä uuden muodon ja sun käsittelyssä se kosketti mua vielä vähän enemmän kuin jopa se alkuperäinen. Ja se on aika paljon sanottu, koska mä todella rakastan tätä biisiä. Kiitos. Mä kuulen, että sä oot niin erityinen, että mä haluaisin kiillottaa nimenomaan sen, kuka sä oot, kuulla kaikki ne sun referenssit, tiedostaa sen, millaisia juttuja sä pystyt vielä tekemään tämän biisin lisäksi paremmin kuin orkkikset. Tuu mun Kiitos. tiimiin, tästä tulee ihan mieletön matka. Kiitos. Kiitos. Kiitos myös täältä sun upeasta, herkästä, tosi auki olevasta tulkinnasta. Tuntuu, että se musiikki vaan virtasi sun kautta ja ääni tuli niin helposti ja kauniisti. Tosi ihana aloittaa tää matka sun kanssa. Tehdä tätä, kuulla sua ja nauttia tosta ja nähdä, miten sä niin kun vallotat kaikkien sydämet, koska sulla on tosi erityinen instrumentti nyt käytössä ja olisi ihanaa, jos sä tuut mun tiimiin. Mut nyt, niin kuin tuossa laulussa, sä annat sydämen puhua nyt sitten valinta edessä, mutta siis ihanaa, kun sä oot täällä. Aivan ihanaa. Kiitos. Kiitos. I'm really adore you all and thank you so much. And for me, want to go with Sunny. Mulla on tosi ihanat fiilikset siitä, että mä sain juuri hänet mun tiimiin. Hänestä huokui semmonen vilpittömyys ja ilo ja kiitollisuus, mikä teki mun tosi ison vaikutuksen. Sen lisäksi, että hänellä oli aivan upea ääni. Joo. Kylläpäs laulajan sait. Ai, Siis tää alkoi niinku oikeesti itkettää, miten hyvä toi oli. Se oli niinku niin hyvä. Ihanaa. Ja sit mistä nämä tyypit löytyy, jotka vuoden asuu Suomessa, ne painaa noin hyvää suomea? Silleen, Täytyy olla ihan joku kielinen ero. Kyllä, joo. Tuonne pitäisi olla niin mahdollista. ja sit toi asenne vielä siihen päälle. Niin. Joo. Hän oli ihana. Hän on ihana.
Okay. Thank you. What an amazing voice you have. Thank you. Every chair turn. Yeah. I'm surprised. You are? Yeah. As I always say, my mom always told me that live your life as the last day. So if you only have one day left to live, what will you do? You will do the best. So I just give my best. Yeah. Ai vitsi, mitä biisejä tuolla saa. Ukkometso. Nimenomaan. Roikkareiden juomalaulu katkolla. Joo. Onneksi Arttu ei saanut. Niin. Ääni ratkaisee vaiheen loppua kohden kisa kovenee.